Nyt tultiin tänne kiihdyttimen yläpuolelle tämmöiseen tilaan ja täällä löytyy Tommi. Kertoisitko, että missä me oikein ollaan? Kuka sä oot? Mikä sun rooli on täällä Jyväskylän yliopistolla ja fysiikan laitoksella ja miten se liittyy, miten tämä liittyy nyt sitten hippiin ja ilmeisesti feeriin, tämä mitä sä teet täällä? Joo, eli mä oon Erosen Tommi fysiikan laitoksella yliopistotutkijana ja tässä alakerrassa muuten niin loukuttelen ioneja ja teen niillä tutkimusta, esimerkiksi massamittauksia ja käytän niitä kimputtamassa ja sitten tarjoan niitä ionisuihkuja sitten muille tutkijoille, jotka tulevat tänne sitten paikalle. Ja täällä me ollaan tavallaan kohti jo hallin katolla ja täällä rakennetaan tämmöistä uutta ionikimputinta, mikä perustuu tähän meidän vanhaan itse kimputtimeen ja otettu maailmalta uusia ideoita ja myöskin toteutettu uusia ideoita sitten ja rakennetaan tämmöistä kimputinta sitten tuonne Saksaan vietäväksi, johon se paikka itse valmistuu, minne tämä sitten menee. Ja Artturi tuolla taustalla häärii, niin hän on ollut tämä päärakentaja tässä projektissa ja mä oon tämmöinen enemmän ollut sitten katsonut vaan, että hommat etenee ja tilannut laitteita sun muita. Eli tämä on tässä vuoden aikana valmistunut pikkuhiljaa ja odotellaan muutamaa osaa tuolta. Esimerkiksi jännitelähteet vielä puuttuu, niin päästään sitten oikeasti testaamaan tämä itse laitetta. Okei, siis tämä mikä täällä nyt taustalla toivottavasti näkyy siellä kamerastakin, niin tämä on ihan fyysisesti se laite, mikä on nyt siis lähdössä sinne Saksaan feeri jossain sopivassa vaiheessa. Joo, kyllä. Eli me täällä testataan tämä laite, kunhan se saadaan kaikki osat tänne paikalle näin ja sitten kunhan se on valmis ja viedään sinne Saksaan. Ja Saksa tai itse laite sitten on semmoinen oleellinen osa tämmöistä matala energiapuolta, eli missä tarvitaan kimputettuja hiukkassuihkoja, niin siellä on sama juttu kuin meilläkin, että kun tuotetaan radioaktiivisia atomiytimiä, niin ne tulee tavallaan pienellä jatkuvalla virralla ja tällä saadaan tavallaan kaapattua ne ja pidettyä hetken aikaa paikalla ja kun on kerätty tarpeeksi on möykky-ioneja sitten, niin päästään sitten eteenpäin muihin kokeisiin sitten. Ja tämä on tosiaan sillä Saksa tulee olemaan semmoinen kiinteä ja hyvin merkittävä osa sitä laitteesta, että ilman tätä niin mikään laite sen jälkeen ei tule toimimaan tai tarvitsee tämmöisiä kimputettuja suihkuja. Okei. Ja miten sä näetkö itse sitten tulevaisuutta sitten, kun jossain vaiheessa tämä on siellä FAIRin tutkimuskeskuksessa, niin tuletko sinä esimerkiksi ja mahdollisesti HIPin kautta, jos HIPin projektit muuttuu sillä tavalla, että sitten päästään tästä rakennusvaiheesta eteenpäin siihen tutkimusvaiheeseen, niin tekemään tutkimusta tällä myös siellä FAIRissa vai jatkuuko sun työ, tiedäksä vaan täällä Jyväskylässä? On sekä kummassakin paikassa, eli tosiaan Jyväskylässä me tehdään näitä atomiytimitutkimuksia niin pitkälle kuin vaan meidän laitteistot antaa myöten, mutta tämä FAIR mikä on, niin sehän on valtava, paljon isompi mitä me ollaan, että siellä päästään paljon eksoottisempiin ja lyhytikäisempiin ytimiin, eli se tavallaan mitä me täällä ei pysty tekemään sitten, niin tehdään jatkossa sitten FAIRista, kyllä. No, okei, kuulostaa mielenkiintoiselta ja tässä on nyt nähtävissä moneksi vuodeksi eteenpäin tekemistä ja puuhaa. Kyllä. Hieno homma. Kiitoksia Tommi haastattelusta. Joo, kiitos.